Tässä on lämpökamojen raportti 8. päivä tammikuuta. Ulkolämpötila miinus 20 astetta. Tässä on kuvia ensiksi raborraskäytävästä. Tässä on parvekkeen sarana puolelta, parvekkeen oven alareunasta. Ja tässä edelleen jatkuu parvekkeen oven alareunan kuva. Parvekkeen oven alareuna oven avautumissivulta ja vieressä lämpöpatteri, joka näkyy lämpimänä kohteena. Tässä sitten parvekkeen oven ja ikkunan välistä ja parvekkeen oven ikkunan alareunasta kuva. Ja parvekkeen ovessa myöskin lämpövuotoa. Sitten siellä toinen kuva myöskin samasta kohteesta. Ja parvekkeen ikkunan, olohuoneen ikkunan yläreunassa lämpövuoto, samoitenkin siellä oikeassa reunassa. Siellä on myöskin reikä, josta tuodaan johtoja sisälle. Ja tämä on sitten olohuoneen oikea yläreuna, ylänurkka, jossa on pieni vuoto. Ja tämä on sitten vessan ikkunan alareunasta olevia lämpövuotoja. Ja tämä on sitten keittiön ylänurkka. Ja täällä on sitten keittiön nurkka tuolta ikkunan vierestä alhaalta. Ja tarkemmin vielä samasta nurkasta otettu kuva. Tämä on sitten keittiön ikkunan vasemmasta reunasta, tuultusikkunan puolelta. Ja tuultusikkunan ja ikkunan välissä on selkeä lämpövuoto, joka on 5 astetta lämmintä vaan siellä. Suurin piirtein tässä vielä tarkempi kuva. Ja tässä on kuvattu myöskin ehkä samaa lämpövuotoa. Tässä on sitten keittiön ikkunan oikeassa reunassa pieni lämpövuoto havaittavissa. Makuuhuoneen ikkunan. Joo, makuuhuoneen ikkunassa varmaankin on lämpövuotoja myöskin. Ja täältä jatkuu edelleenkin sama ikkuna. Siellä on myös yläreunassa lämpövuoto. Ja sitten tässä on ikkunan puite, takaa karmissa välissä, niin selkeä kylmä kohta. Ja tässä vielä jatkuu makuuhuoneesta yleiskuvia. Yleiskuvia kohteista, jossa on lämpövuotoja, makuuhuoneen ikkuna. Ja tässä on sitten tämä, mikä oli kylmänä kohtana.